Minusta tuntuu aivan ihanalta. Minä tunnen minun lihakset ja minun ihon. Tosi sellainen nestemäinen olo. Tuntuu hyvältä. It's given me the courage to try new opportunities. I can do them because they feel good and they feel right with my family and with my career. Hyvältä näyttäminen ja hyvältä tuntuminen kulkee yhdessä. Meidän täytyy aina ensin olla siinä, että tuntuu hyvältä. Ja kun kehossa tuntuu hyvältä, se näyttää hyvältä, koska se tuo hymyn meidän kasvoille. My body feels much better, it's more shaped. It continues to improve every year, just little by little. I come out with a better feeling body. Mahtavaa! Mahtavaa!